Okei, täytyy kyllä kertoa, että ollaan ihan sen rautatieasemalla. Eli ehdin ajoissa. Vähän piti kyllä juosta. Eli urheilua vaati tämäkin. Eli ei se urheileminen ollut turhaa. Joskus aikaisemmin, että minä jaksan juosta noinkin paljon. Mutta toki voisi aina juosta lujempaa ja enemmän. Mutta tää olla täällä ja mä itekin kyllä näe tuonne asemanäytölle, mutta siellä näkyy, että juna lähtee pian. Juna, sieltä se tulee. Ai että, paras paikka. Voi taivas, siis ajattelin jo, että tämä termari on lähtenyt vuotamaan, mutta ei, tämä ei kyllä ole ihan smoothieta tämä. Näyttää hyvin epäilyttävältä, mutta se on tää jogurtti, se on tänne levinnyt. Voi kauhistuksen kauhistus. Okei, Eppu saa nyt syveluotavan puhdistuksen. Mä oon yrittänyt, että tässä on niinku märkää paperia ja sitten tässä on kuivaa paperia. Että ehkä tää nyt saa jotenkin. Kun se on mennyt niinku tää repu, tässä on tämmönen tasku, niin se on nimenomaan just tuohon päättänyt osua. Että sitä on hankala siitä putsata, mutta toivotaan, että onnistuu. Eiköhän se nyt on jotenkin hyvä. Siinä on vähän paperin paljon, mutta se nyt ei haittaa ketään. Laitetaan rojuttaa sinne. No niin, nyt kun tästä sankarista selvittiin, niin nyt voidaan mennä aamupalan pariin. Tosiaan meillä on smoothieta. Nam nam. Sitten meillä on banaanijogurtti. Ja kyllä ajattelin, että tämän voi edelleen syödä, joten mennään sillä. Jääpä muuten jännästi pystyy. Ajattelin, että tätä olisi vähän löysempää, mutta vähän thick. Mutta banaanijogurtti. Ja sitten 4 nakkia. Aina on hyvä olla jotain. Ja sitten Max Verstappen. Verstappen energiaa totta kai. Jee, nyt selvittiin Tampereelle. Vaikka portaat on terveelliset, niin nyt kyllä aamussa on kiva mennä hissille. Ja yksi asia hisseistä. Tää on ihan siis niinku yksi parhaimmista napeista ikinä. No okei, nyt se ehti mennä kiinni, mutta silti. Aina muuten päivän asuu. Tämmönen pikkitsukeri. Menikö se minnekään? No, parempi liikkua. Sitten tämmönen pikkikravaatti totta kai. Ja sitten pinkillä teemalla mennään. Tämmöiset riekalaiset housut ja sitten lyhytihainen kauluspaita ja mitä muuta. Tämmönen takki, joka on luokkaa halo 50-luku soitti ja halusi yksityiset sieltä takaisin. Ja avaimet kuuluu asuun niinku aina. Tää teipattu, ettei tää varmasti lähde irti. Minulla kerran hukku jo se ihme siru, mikä täällä on, että pääsen sisälle. Jepi. Ja siinä on kaappi. On tullut ihmisiä ja keksejä. Teitkö sinä nämä itse? Keksi. Keksiä. Jere, anna keksille arvio. Tässä on testissä. Hyvin kääntyy. Kääntyvä keksi, hyvä. Just joo, tää. kyllä. Mikä tää menee puoliksi hyvin? No. Mä luulen, että näitä on tuoreena vielä parempia, mutta nämä on tosi hyviä. On ultimaattisen maukkoita keksejä.
Kello on 8, nyt on aika mennä opiskelemaan. Oota, Eikö ole aika mennä opiskelemaan? Onko aika? Ei, mikä on aika? Ei pysty. Aika on 8, kello on 8, mennään. Suhteellista. No eikä ole. Aika on sopimus. Eikä ole sopimus. On aika. Aika voidaan määritellä sopimuksen mukaan. Me olemme määritelleet, että kello 8 on kello 8. Mutta minä sanoisin, että kello on nyt varmaan, kello on ainakin 1:08. No siis Ellei 2. Olemme olemme ehkä 2 sopineet minuuttia. asian näin. Emmekä ole sopineet. Kenen kanssa sinä olet tämän sopimuksen Maailman tehnyt? ihmiset ovat sopineet, että kello on 8:01. Minä en ole ollut sopimassa Ei, kun- tätä. Ui, Niin. koko mesi kaatua. Niin sinä et ole sopinut, mutta sä olet hyväksynyt tämän No eihän sopimuksen. täällä edes ollut ketään, ihan tyhjä luokka. Mutta saat eturivin paikat. Eturivin paikat, yeah. Ja poi. Tässä on jollekin aika ahdas paikka. Kyllä saat. No Joo, sinä saat tulla siihen, mutta kun me ollaan tällä puolella. Joo, me asennoidutaan tähän. Mene sinä sinne. Ai, minä saan nurkkapaikan. Jotain lisää seinältä. Kiitti. Nyt täällä on valot. Alkaa tunti. Jee. Metsä onkin tuolla, mutta moottorivene ja sitten joku rikkinäinen. Tehdään tosi fiksuja juttuja. Siellä on. Näin. Ja sitten on ne. Mikä tän nimi oli? Nyt on, Tää oli niin hyvä syy. Mikäköhän ton nimi oli? nyt on kaappi esittely. Haluatko sä, Sofia, esitellä kaappisi? No tässä on niinku Frozen, koska mä oon vähän niinku Frozen, kun mä oon niinku Frozen. Sitten tässä on mun nimi. Sitten tässä oli vaan joku iskevitsi, niin mä otin sen. Sitten koska mä olin tähkäpäinen, kun mun tukka leikattiin, ja mä haluaisin käydä Hollywoodissa, ja mä oon vähän tällainen diiva. Niin, ja sitten tälleen myös niinku tapahtui, että mä niinku sanon, että mä tajusin, mutta mä en oikeesti tajunnut. Joo. Mutta oot sä vieläkin aika tähkäpää? Joo. Ihanaa. Tunnelmia. Sä tykkäät Julia Sofian kaapista? Niin tykkäänkin. Munkin pitää koristella toi mun... Missä se on? Se on toi, missä lukee mun nimi. Damn. Moikka! Moi! Moi! Hyvää huomenta, rakkaat lapset. Yes. Muistakaa, älkää ottako mallia huonoista malleista. Älkää juoko lapset energiajuomia. Älkää olko kuin tämä herra tässä. Joo, kyllä. V varmaan selittää jotain oikeasti tärkeää. Ja me vaan tässä kerrotaan, että älkää juoko energiajuomia. Juodaan energiajuomia samalla. Tää oli normihintainen vihdoin. Piti maistaa. Onko hyvää? Mikä maku se on? Ultra Peachy Keen. Haa. On rakastan persikkaa, erittäin hyvä. Rakastan persikkaa sus. Mutta sanoisin, että 4/70. Ei kun 4. 4/70, joo. Mun lemppari arvo aina. 4,76/5. Aivan mahtavaa. Kyllä. Nyt Minttu esittelee kaapin. Mä esittelen mun kaapin. Mulla on täällä. Siinä on Glamia, koska Glami on kaunis mies. Niin It's on. me and the gang. Sitten siinä on lisää Glamia, koska Ja hänen poikansa on myös hänen poikansa on myös tässä. Kyllä. Drop it. Yes, Dee needs to drop a makeup tutorial. Kyllä. Sitten siinä on lisää Glamia, koska Glam my puuki ja I love Glam. I like Glam. Ja sitten meillä on tällainenkin komea mies. Sitten meillä on Sanji ja sitten meillä on myös Transu Sanji, koska Sanji on kanssa kaunis mies. Kyllä. Sitten meillä on täällä Simon Henriksson. Ja sitten meillä on tosi mood Simon Henriksson, koska Simon Henriksson on very real. Kyllä. Sitten meillä on Sally Face, joka sanoo balls, koska that's also very real, koska Yeah. balls. Ja sitten meillä on toinen Sally Face, koska Sally Face on yhäkin kaunis. Ja sitten meillä on ghostimeemejä ja Ihanaa. lisää ghostia. Ja sitten meillä on joku random Se on kissameemi. tosi hyvä. Toi on niin real. Kyllä. Ja sitten on vielä yksi kissameemi, joka on kanssa todella kaunis mielestäni. On. Aivan kaunis. Se on niin Top tier täydellinen. kaappi. Tunti alkaa kohta, mutta meidän täytyy selvittää mitä ruokaa on. Nyt mennään näköjään yläkertaan. Ui. Ja ruokana on keskiviikko. Ingorit. Mikä? Mikä tuo? Mikä on hän?
Selvä. Selvä, siellä on ruokaa. Ja nyt äkkiä takaisin. Njau. Ja mitä on kello? Mitä on kello? 4. Eli täysnappi. Haluatko esitellä sun luotinimi? No siis, tää on kyllä aika pehmeä, että mä luulen, että No tää ei joo. kyllä hirveästi niinku suojaa mitään. Niin, ehkä se jotain iskuja suojaa, mutta Jere voi suojata silmänsä kaikelta kauhealta. Otetaan sinusta. Ei, mutta mä haluan pärjätä itse. Sä et pärjää itse. Jere on itsenäinen nainen ja annetaan hänen pärjätä. Nyt me menemme tunnille ja toivotaan, että kaikki pysyvät hereillä oppitunnin ajan. Oh my days, nyt on oppitunti päättynyt ja mennään selvittämään, mitä ruokaa siellä oli. Minä käsitin, että siellä on wokkia, mutta onko se näin? Okei, siellä voi olla jotain wokkia, katsotaan kohta mitä siellä on. Jee, selvittiin ruokajonoon. Täällä on porkkanaraastetta ja tuolla on jotain. Yeah. Nyt on saavuttu syömään ja... Vedottaa, tätä on hyvää. Kummalla on parempi? Kenellä on paras annos? Jerellä on... Onks toi ketsuppia? Mikä toi on? Eikä ole ketsuppia. Onhan. Et voi vakavalla naamalla sanoa, että riisiin laitoit ketsuppia. Laitoin ketsuppia riisiin. Ahaa, mut Jere otti hyvää leipää. Pisteet. Niin mä otan priimaleipää. Kyllä. Joo, Saarakin otti priimaleipää ja Saara ei laittanut riisin ketsuppia. Saara otti tätä kastiketta, jossa on lihaa ja totta kai siemenet ja rusinat aina ja näin. Ja sitten Emilialla on... Missä sun siemenet on? Emilialla on... Eiku siis pähkinöitä, ei siemeniä, pähkinöitä. Ja siellä on kokis. Yeah. Eiku se on Pepsi. No joo, mutta nyt me ruokailemme ja toivottavasti me ehdimme tunnille, koska Niin monta tuntia. Juha jääppäsi niin pitkään, että meillä on nyt sellainen keissi, että me toivotaan, että ehitä. Meillä on semmonen keissi, että meillä on 23 minuuttia ennen Niin, että tässä pitää nyt vähän kirjoittaa. Ei taivas varjele, minun kravaatti. Ei. Kyllä. Ja Jere sanoi, että tässä mehussa oli jotain tosi epäilyttävää. Ei kun mä en tiedä, keltainen mehu on aina ei, niin. Keltainen mehu on maukasta. Mutta se punainen on sitä parasta. Niin. Joo, punainen mehu on aina parasta, mutta keltainen on parempaa kuin milk. Toki tää on ehkä... Siis Jere on fiksu ja terveellinen. Mutta täällä ei ole laktoosillista maitoa, mä en saa laktoosia. God no se on vähän surullista. Enemmän käsiteltyä maitoa. Kyllä. Joo, mennään tällä. No niin, nyt valkataan näistä. Ei ollut ihan kamalaa, mutta ei ollut huonoakaan. Eikä ollut ihan parasti, joten... Oh my days, saadaan hyvä hissi. Mun vuoro selittää. Aha. Tää on niinku matalan vastakohta. Korkea. Jee! Oltiinpa hyvin. Okei, nyt olen vähän hämmentynyt. Kävin vain vessassa ja yhtäkkiä kaikki katosivat, mutta miten käsitin nyt, niin tehtävänanto olisi mennä pihalle ottamaan kuvia, maisemakuvia. Joo, meillä tosiaan nyt ruokailun jälkeen vaihtuu opettaja ja aihe. Niin veikkaan, että nyt pitäisi vaan mennä pihalle ja toivoa, että siellä on ihmisiä ja että tehtävänanto on oikea. Toki se oli sellainen, että tehtävän pitää olla valmis 12.30, että niinkö... Kyllä mä uskon. Se tuli joku laittoi meidän luokan WhatsApp-ryhmään. Mä en muistanut katsoa kukaan, mutta ehkä se on näin. Mennään selvittämään. Tilannepäivitys, ei mitään aavistusta, miksi päätin mennä hissillä, mutta nyt mennään pihalle, koska kävin siis vaan vessassa ja yhtäkkiä kaikki katosivat, joten nyt mennään selvittämään, että onko tehtävä siis oikeasti mennä pihalle kuvaamaan kivoja maisemakuvia ja katsomaan sitten
kello 12.30 pitäisi olla valmis, niin toivottavasti ymmärsin oikein. Nyt mennään selvittämään. Okei, taisin ymmärtää oikein ja nyt sitten pistetään tässä hyviä maisemakuvia, siis katsokaa. Ihan kiva, mut täytyy varmaan mennä tuonne jonnekin puskaan. Tai no. Pitää katsoa. Toisaalta ohjeistuksessa oli, että lähde, joten kyllä. No ihan sama. Me etsin kuvia, mä laitan sitten ne hyvät kuvat tähän. Huomenna on lukijapäivä, niin kaikki on ihan... Joo. Mä olen 2 päivää jäljessä kaikesta. Että mä ihan niinku 2 tuntia eteenpäin, niin oli niinku helppoa, jos olisi niinku... Hyvä kun mä edes katso tuolta Niin, kamerasta. on tosi hyvä. Mä yritän kävellä samaan aikaan. Kannattaa katsoa eteenpäin. Mä katson kameraa ja sitten mä yritän olla törmäämättä. Mutta mitkä fiilikset äskeiseltä tunnilta on? No, mä oon siellä vähän niinku hukassa, kun tätä kuvia niinku käsitellään. Mut hei, sä opit tosi hyvin peleilee Photoshopilla. Ai minä? Niin. Mitä? Niin sit mä yritin peleillä suomenkielisellä Photoshopilla. Niin. Mun ei varmaan kannattais opetella näitä sanoja nyt siinä niinku suomeksi. Ei kannata, koska englantikin on jo hankalaa, niin parempi, että sitä oppii vaan enemmän, koska meidän pitää kirjoittaa pitkä englanti. Ei oo kivaa, ei oo yhtään kivaa, en tykkää yhtään. Niin ja sun ja pitää siitä voi saada mikä i. Niin jos sit saa i, niin ei sekään haittaa, koska... Niin, koska me kirjoitetaan niin hyvin kaikki muut. Niin, matikasta tulee laudaturi ja näin, kyllä menee. Kyllä, mutta jos sä teet huomenna se sanakoppi, sä varmaan teet sen, koska se on niin lyhyt ja helppo. Niin. Tai siis... Mä en ole lukenut sanaakaan. No, ei. Kato, sitten kun sä menet sinne salille, niin sä voit siinä samalla Onko sulla kirjat mukana? Ei tietenkään. Onko sulla kuvaa niistä sanoista? No ei helvetti. ei Ei oo oo. materiaaleja mukana. Ja mä olisin nyt menossa sinne. Ouch. No... Ei kun mulla on se Arttu-sovellus, hei! Hei sieltä! Sieltä! No on niin. vörtti! Jos teette lukion englantia, niin ladatkaa se Arttu-sovellus. No jos teillä on oikea kirja. Ihan sama. Dimpodapa. Jos te voitte jollekin teidän kirjalla Arttu-sovelluksen, niin tehkää Tai se. sitten Otso. Niin, tai onks näitä muita? No ei ne on ne Ihan sama. kaksi isot. Joo, kuitenkin jos joku sovellus, niin ladatkaa Niin, se, koska sit kun te ootte kaikki menossa lisämateriaalit. jos te ootte menossa ilman kirjoja, silmästä. Mutta sitten Salille, niin sitten silloin Niin. silloin voitte salilla treenata ja opiskella niin kuin Jere selkeästi tekee, eikö niin? Joo, tai mä lähimmät tekee kardioa. Joo, mä tykkään siitä, että Emilia on täällä myös. Emilialla meni se sanakoekin niin hyvin varmaan, vai menikö? En mä kattonut, mä en tiedä. Onks teillä jo? Mä en oo Ei, tehnyt sitä en mä videotakaan, tiedä, mutta- mä voisin niinku... Niin joo, siinä sä oot ihan myöhässä, se piti jo lähettää eilen. Kun mä voin se sanoa, on että mä en helppo. tiennyt sitä. Mut se on tosi nopea tehdä, sä vaan puhut vähän englantia. Mä sain siitä tosi hyvät kuule pisteet, niin parempi sinunkin on saa hyvät pisteet. No sä osaat jämpäätä, kun mulla niinku mä menen lukkoon. Mun täytyy ottaa premieriä ja leikata kotia yhteen niinku, jokainen lause niinku omassa Ootte videossa. kattonut millä bussilla me mennään? No se muutaman minuutin päästä. Eli me ehditään tosi hyvin kävellä, koska en mä nyt jaksa näyttää, se on... 8 minuuttia. Joo. Ai millä bussilla me mennään? Ei kun B vai oliko? Se on A, koska... B. Ei kun niin se on B. B, joo. Se Mutta mä en toinen ole tulee ammattitamperelainen. Ne tulee niin peräkkäin. Mm, Niin B tulee ensin ja sit tulee A. joo. Okei. Sä menet sinne, joo. Ja... Mä menen jonnekin. Mä menen kotiin.
Mä luulen, että sä menet siis... Ei kun, mä olin matkalla. Mä käyn ensin kirpputorilla meidän kirpputoripöydällä ja sit mä käyn 40 minuuttia tekeen kartioa ja sit mä menen kotiin. Meidän autolle. Joo, mä menen ihan sen auton alle. Joo, ja näin. Joo, mä editoin varmaan näitä kotona, kun pääsen kotiin. Tai kotiin, tukikohtaan, kellariin, päämajaan. Mikä se on? En tiedä. Toivottavasti ehditään bussiin. Yeah. Ehdittiin tosi hyvin bussiin. Haluatte? Mä en palauttanut sitä tehtävää. Me ollaan kusessa. Mulla ei ole ollut sitä vitun kuvaa, mä en oo siinä ryhmässä. Mä olin ihan sairaan hienon kuvan. No kun mä en Oh my edes oo days. tehnyt siihen, sillä ei kuulemma kiire, että tekee sen. Niin, Mulla on jos- perjantaina grindauspäivä, jos mä niinku pakolliset asiat saan. Joo. Mä laitan sille nyt Jutolle viesti. Voinko mä laittaa sille Jutolle viesti, että mä teen ne mieluummin perjantaina, kun mulla on vapaata. Niin siis Ne ihan kotitehtävät. äikän tehtävää. Niin. Mutta niillä ei oo mitään kiirettä. Eikö sulla ollut kotitehtäviä? No kun ei se ihan sama, ei se kato niitä. Se katsoo niitä tehtäviä varmaan vasta sitten, kun se kurssi on loppu. Ai jaa. Joo. Et niillä ei oo sinänsä hätä, et sen sä voit tehdä johonkin perjantaina, niin sun tarvii sitä opettelemaan erikseen. No kyllä mä... Sit se on asiallista. Joo. Hei, tuleeks bussi? Mikä se on? Se toinen bussi tulee siihen heti perään, muistakaa se. Aivan, joo. Se on poikkeusreitellä, mikäköhän homma? Nyt Jere lukee epäilyttävästi hänelle meidän äidinkielen opettajamme markkinoimaa kirjaa. Ja on niin kuin minä, koska Jere lukee kirjoja. Vaikka on ihan yhtä huono lukemaan kuin minä, mutta siis ihana tyttö, joka on varmasti tosi ihana tämä kirja siis. Tää kertoo jostain pedo. No siis Reetta, en mä tiedä, että onko se niinku... Tää Reetta ihastuu siihen ja sit se niinku haluais Joo, niinku siis se tehdä tyttö rakkautta ihastuu siihen aikuiseen mieheen, mutta niinku on se vähän outo. Mutta jo äidinkielen opettaja suositteli tätä Jerelle, joten kyllä, tästä tulee... Tässä on teatteri, niin kaikki on... Niin. Eikö se niinku teatterilla pelastetaan kaikki? Teatterilla pelastetaan kaikki ja joo. Itse ajattelin kuunnella Kärpästen herra. Onkohan se kirjan nimi edes se? On se se. Se on se. Joo, kyllä te tiedätte sen. Se on se, mikä kaikki tietää, mutta mä en ole koskenut siihen vielä kauheasti. Okei, nyt ollaan keskustassa Hämeenkadulla ja ihan pian rautatieasemalla. Mutta juna lähtee vasta 7:15 ja kello on nyt 14:20. Ei kun 20 vaille. Joo, niin kun se kello on 20 vaille, niin tässä sitten pohdiskelee ja mietiskelee, että mitä kannattaisi tehdä. Mennään jo nyt sinne vai keksee jotain. Mutta toki minä tulee vääjäämättä kävelemässä sinne päin, että 10 minuutin odotusaika ei kovin paha ole. Aamullahan se on oikein mukava, mutta nyt se on toki vähän niheää, mutta katsotaan. No nimittäin saattaa olla yksi ajatus. Okei, mietin, että käyttäisin hyvinkin vähän budjettia siihen, että mä joko hakisin lelun tai täällä on niitä tosi hienoja Hello Kitty / Teenage Mutant Ninja Turtles leluja, mutta toinen vaihtoehto oli jälkiruoka. Tämä Biscoff, mutta se on loppu, joten mennään pois. Huomasin, että Hämeenkadulla on tipahtanut tällaisia ruoka- ja kulttuurilehtiä. Katsoin, että ne on jotain Lidlin ruokalehtiä, mutta ei olekaan, miksi astuin sen päälle. Joo, ihan turvalliselta näyttää, mutta on tiputeltu tälleen, ruoka ja kulttuuri. More. Lisää. Oh damn. There is more. And there is more. More and more. Kyseessä ei ainakaan ollut mikään taikaseikkailu, koska nyt niitä ei enää ole. Harmillista. Voi pahus! Yksi asia, mitä mä oon katsonut, niin siis tiedän, että minun nimeni pitäisi jossain kokispullossa olla, mutta ei oo tullut vaan niinku vastaan, että on Petteriä ja on Josefiinaa ja on Santeria ja no Orvokki on minun toinen nimi, mutta silti niinkö ei ole Saaraa missään, että jos näette, niin laittakaa vaikka kuvaan kerran, mutta joo, ei oo. On Mikkoa, Pekkaa, Ullaa, Henriä, Valtteria, Anniakin löytyy, mutta ei löydy Saaraa, ei. Mikä tääkin, joku Daniel. Näitä vaan täällä on, mut ei oo Saaraa. Otan tämän itseeni nyt.
No niin, kattokaa kuka sieltä tulee. Sieltä tulee kuule ihan ite mestari. Nimittäin juna saapuu sieltä. Tulepa se hitaasti. Joo. Eli oikein ajoissahan tänne kuule päästiin ja näin. Sieltä se saapuu. Sieltä se körröttelee pikkuhiljaa tänne. Itse asiassa kello nopeasti. Noniin, katsotaan onko oikein.